si le to pillat. Botti safka to venta, iski tää vaan kovempaa. Tätä ei osannut odottaa. Korona, korona, nuori korona flex. No niin. Tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jon Uloks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tää on random vlogi, eli nimeksi varmaan tulee hashtag karjutella 2021 laitilassa, yes. Sellainen hashtag. Joo, mä ajattelin, jos jotain laitilalaisia nuoria katso tätä kanavaa ja tunnista mut siellä, niin voitte toki tulla morottamaan ja vaikka pyytää nimmaria ja. Yhdessä kuvii niin paljon, että halu. Jos mua tunnistetaan siellä, niin kyllä mä luulen, että mut tunnistetaan, kun kamera on mukana silloin. Eli videokamera. Joo. Oispa se kesä jo täällä, että pääsis vähän niinku mestareille ja niin poispäin. Mestarilla on kiva käyrä. Harmi, että tänä vuonna ei päässyt Ivania kuuntelee tai Petri Nykortti kuuntelee tai ketä ikinä siellä olikaan. Tai piti olla tänä vuonna. Mut ei sitten ollutkaan. No, onneksi on lippu jo ensi vuoden karjateltaan, kun ei tarvinnut tuhulata niitä lippuja, taisi niin. Mitäs jos nyt alkaa siivoamaan tai jotain? Etis kyllä mieli siivota vähän huonetta. Koska mun eilen piti siivota. Ehkä mä siivon tän videoblogin jälkeen. Kuuntelen musiikkia samalla. Silloin ei videota mitään videomateriaalia. Koska tulee copyrightia. Joo.
tänään on ollut vähän rauhallinen kesä ja syksy. Ei tarvinnut mennä edes Iivani kuudelle livenä. Kun peruttiin festarit. Mutta ensi vuonna taas on uudet kujet. Niin sanotusti. Joo. Meinasi, että te, jos joku mut silloin tunnistaa, niin voitte tulla rauhassa kysymään minun nimmaria ja yhteiskuvia. Miksei vaikka muutenkin. Joo. Ennenä laite olis siisti. Toi. Tämä. Tämä laite olis jees, mut maksaa aika perusti. Tai tollanen mönkiä. Sekin maksaa aika pirusti. Tai joku sähköskootteri maksaisi 190. Tai sit iso uudus sähkömopo maksaisi 890. 90. Aika kalleita. Sähköpyörä. Todella helppo ajaa. Voi ajaa polkimista polkemalla tai kaasu kahva käännämällä. Maksa 204,90 €. Takaleveys vai 65 senttimetriä, paino 23. Kyllä kelpaas tollanen sähköpyörä. Niin tollanen. Mut ottais tämä niinku korin pois. Tai sit kelpas varmaan tollanen, tai tollanen, tai tollanen, tai tollanen, tai tollanen, ja sama.
Mutta joo. Eikö mä ala siivoamaan, että saadaan joskus valmiiksi uusi järjestys. Mä voin näyttää myöhemmin teille sitten, millainen taas tuli. Varmaan palan vanhan järjestykseen. Joo. En mä osaa oikeasti päättää, mikä tota järjestys on sopii, vaan mikä ei ole. Mutta joo. Mä lopettelen tää video tähän ja se on moikka moi. Joo. Kalliolla, kukkulalla, katotaan miten Suomi kossuu, hukkuu. 1000 kiloa kukkaa on mullan alla. Reppu de fani, ettei halu törmää tuttuu. Hei virkamies, älä vaivaudu tänne, täällä se rosvo ystävämme.